Joo, just hetki sitten. No niin, hetki sitten katsoin ikkunasta, että mitä hittoa. Niin täällä tulee lunta oikein urakalla. Tosi. Ihan upea ilma tänään. Lunta on tullut pikkusen vähän parvekkeellekin. Nyt sitä sataa lisääkin tänne parvekkeelle. Tosi tämmönen luminen ilma täällä. Sataa oikein kunnolla lunta. Mitä mä nyt tästä sanoisin ilmasta, niin tää mun mielestä tää ilma olisi nyt... Ei. Sanotaan 4/5. Joo, 4/5. Saa tää ilma sitten. Näihin lumisiin tunnelmiin. Täältä.